Morjens! Täällä Kuusisaaressa Pietasaaren ulkopuolella on voinut tankata biokaasua henkilöautoihin viime keväästä lähtien. Se kaasu tulee tuolta mun takana olevalta tehdasalueelta, Snellmanin lihajalostukselta. Se tarina siitä, miten se kaasu on päätynyt sinne tehtaalle, onkin sitten vähän monimutkaisempi juttu, mutta ei sekään mikään mahdoton ymmärtää. Anna mä selitän. Tämä meidän tuotantolaitos Pietasaaren ulkopuolella toimii nykyään täysin uusiutuvien energiamuotojen varassa. Ja siitä oikeastaan leijonan osa on meidän itse itsellemme tuottama biokaasu. Varmaan ymmärrätte, että tuolta tehtaan uumenista eri prosessien lopputuloksena tulee melkoisen paljon lietettä. Kaikki se liete, mikä meiltä tänne kertyy, päätyy loppujen lopuksi tänne meidän omalle veden puhdistamolle. Sieltä prosessien jälkeen se päätyy tonne mun takana olevaan säiliöön. Kerran päivässä se säiliö tyhjennetään, nostetaan rattaille ja sit se kärrätään tonne 34 kilometrin päähän Jepualle. Täällä Jepualla alkaa sitten tapahtua huikeita juttuja, kun ne meidän lietteet kohtaa maataloustuotannon lannan, ruoantuotannon perkuujätteitä ja esimerkiksi tommosia ylivuotisia heinäpaaleja. Ne kaikki sekoitetaan yhteen tommoseen säiliöihin ja bakteerien avustuksella siellä alkaa muodostua kaasua, joka nousee pinnalle. Sieltä se otetaan talteen jalostukseen ja se päätyy loppujen lopuksi näihin tämän tyyppisiin kontteihin. Näitä kontteja tulee meille parhaimmillaan jopa 3 päivässä tänne tehtaalle ja niiden avulla me sitten pidetään nämä kotimaisen elintarviketuotannon pyörät pyörimässä. Kannattaa pitää mielessä, että biokaasu on puhdas ja uusiutuva polttoaine, joka ei lisää kasvihuonepäästöjä. Siksi se on meidän mielestä paras vaihtoehto.